Siis nyt pitää oikeesti näyttää mistä kana kusee. Tarkoitatko sä, että MC ei veksi sinäkyvyä? Siis me ollaan puolet parempia. Onko sä keksinyt biitin? Mä oon lähtenyt keittämään biittiä. Vähmä. Se lähtee niinku näin. Oletko mä perässä? Toista kohta. Ei. Me ollaan MC. Mä hippasin sitä. Me ollaan MC, iso ratta ja napa röyhtää. Aina kun sä yrität räpätä, sulta tulee vaan röyhtäys. Me ollaan MC, iso rasta. Siksi meidän riimit on ihan paskaa.